Tervetuloa Tornio-kupin arvontatilaisuuteen. Arvonnan suorittaa Markus Ensio Raam ja virallisena valvojina toimivat Tommi Koivuniemi. Hyvää iltaa. Ja Janne Kotaniemi. Hyvää iltaa. Aloitamme. Ensimmäinen ottelupari ja sille ensin kotijoukkue. FC läpi treenatut, manageri Esa Haahti. Ja ensimmäisen otteluparin vierasjoukkue Luotamäen Dynamo, managerina Oskari Myllykoski. Toinen ottelupari kotijoukkue Barisi 47 ja vierasjoukkue Burger Kings, managerina Hannu Lindholm. Sao Paulon pallo ja Dimensius. Jatkamme. Supercrep vastaan FC Gammotus. Evil Elves vastaan Jalas. AC Lahjattomat vastaan FC Kauhistus. Roisk vastaan FC Kätinä. Ja viimeisessä otteluparissa pelaavat Uusikati Undertakers ja Melbys Angels. Samalla voimme seurata myöskin kupin etenemistä ottelupuun tavoin. Siirretään hieman järjestyksessä. Pysyy ilman vilunkipeliä. Näin. Eli käydään ottelut vielä läpi. FC läpi treenatut Esa Haahti, Luotamäen Dynamo, Oskari Myllykoski, Barisi 47, Samuli Pörhölä, Burger Kings Hannu Lindholm. Sao Paulon palloa manageroi Pasi Luuman, Dimensiusta Ilari Lier. Supercrap Janne Kotaniemi, FC Gammotus Jukka Lauronen. Evil Elves Jalas, eli Elvesiähän manageroi Tuomo Lindholm ja Jalasta Jälä. Tunnemme myös hänet perään. AC Lahjattomia manageroi Jussi Eskola ja FC Kauhistuksen manageri on Jari Talgren. Ja sieltä löytyy vielä Roisk, eli Jonne Helgren ja FC Katina, eli Tommi Koivuniemi. Uusikati Undertakers ja manageroi Olli Hulkkonen ja Melbys Angels on Janne Mutun joukkue. Edetään normaalisti puun mukaan. Sieltä ensimmäisestä matseista tulee ensin ottelupari ja kotijoukkue määrittyy sen mukaan, kummalla joukkueella on ollut edellisessä ottelussa parempi maalisuhde. Normaalit säännöt pätevät tilanteen ollessa tasan, tehdyt maalit, päästetyt maalit ja lopuksi sitten se kammoksuttava arpa. Ja vielä yksi sviippi. Näin. Kiitos viralliset valvojat. Onko huomattamista? Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Öitä. Öitä.